Itse asiassa ennen lähetystä ei ollut, oli jännitys, mutta ei ollut semmoinen niin kuin, pelon sekainen, koska oli hyvä fiilis siitä meidän tekemisestä ja se on mitä me voidaan tehdä. Mutta sanotaan tuossa ennen pudotusta niin erittäin hyvä jännitys. Kyllä joo, ennen pudotusta kyllä jännittiin ihan huolella. Mikä on ollut tähän mennessä niin kuin kaikkein mieleenpainuvin tilanne ja semmoinen muisto? Mulla tulee ekana mieleen se meidän eka biineli jotenkin, se puunvaihos. Se mulla tulee tällä niin kuin näin mieleen. Siinä oli jo kaikki niin kuin musiikki, asut, esitys, valot, visut, kaikki oli niin, tosi niin kuin napissa. Niin. Se onnistui jotenkin, tai siitä tuli semmoinen mitä me toivottiin. Niin. No innostiko tää freestyle teitä? Tää oli ihan sikakiva. Tää oli ihan sairaan hauskaa. Tää oli kiva treena ja kiva vetää. Ja... Joo, tossa oli semmonen, vähän semmonen niinku revittelyfiilis ja päästiin vaan pitää hauskaa. Eikä ollut mitään painetta mistään tekniikasta, vaan vedettiin vaan ihan täysin, niin se oli kyllä kiva. Sitten ketään ei kiinnostanut edes niinku ne pisteet, me vedettiin vaan porukalta tuolla hirveällä meiningillä. Se oli ihan sikakivaa. No te ette pisteissä ollut paras, mutta illan paras, eli Joo. siis yleisö tai katsojat niin äänesti Ihanaa, teidät. kiitos yleisö. Me ollaan niin kiitollisia, että ihmiset äänestää meitä. Siis, joo. Se yleisöllähän tehdään. Niinpä. Ja se, että he nauttii ja he kokee tunteita ja kokemuksia, niin se on niinku se numero 1 juttu. Niinpä, että tulee semmoinen olo, että okei, me ollaan onnistuttu. Jossain. Niinpä. Joopa rajusta. Okei, mä olin sanomassa vähän eri. Mutta Ei, mutta ihanaa, että me ollaan onnistuttu jollain tavalla niin kuin pääsemään läpi yleisölle ja tälleen, niin se on tosi kiva. no meillä on vähän superhauska. Myös mietittiin, että onko ikinä ärsyttänyt mikään tai tullut mitään, niin ei. Ei. Meillä on niinku Se on outoa. Se on outoa. Me ollaan kuitenkin kohta melkein 4 kuukautta pyöritty tässä. Niin. Ja tavallaan se, että me tehdään tosi kovaa duunia, mutta sitten veitsenleikkaukseen me on ihan saamarin hauskaa. Yleensä me vaan käkätetään ja naurataan, ja sitten taas veitsenleikkaus ja ruvetaan tekemään duunia. Se on parasta. on hyvä kombo. No onko paineita nyt jatkoa ajatellen? No nyt on enää 2 jaksoa jäljellä. Et jos pääsis loppuun asti, niin olisihan se ihan superkova. Se olisi tosi makeeta. Ja Kyllä tässä kohtaa voi sanoa, että kyllä sitä haaveilee, että pääsisi finaaliin asti. se on niin lähellä. Se on niin lähellä. Sekin, että pääsee semifinaaliin, on ihan mieletöntä. Mutta nyt, totta kai se on ihan siinä jotenkin käden ulottuvilla. Niin. Mutta samalla kaavalla mennään niin kuin tähänkin asti tavallaan. Se on päivä ja viikko kerrallaan ja sitten katsotaan. Jos aukeisi ovet sen tuonne finaaliin, niin ei vitsi.